isovanhempiensa luokse, ja meillä on kuva tästä talosta, Moor Park, joka on 40 kilometriä Lontoosta lounaaseen. Tämmöinen iso talo. Sattumalta löysin sen kuvan, kun se oli myynnissä vähän aikaa sitten. Ja tämä oli historiallisesti arvokas rakennus. Siellä on kaksi muuta kuvaa vielä siitä talon ympäristöstä. Ja siellä sitten oli niiden siskosten elämä erittäin kurinalaista. Se oli melkein niin kuin armeija. Eli siskokset saivat asua siellä ylimmässä kerroksessa. Siellä heillä oli oma luokkahuone, oma kotiopettajatar, sairaanhoitaja ja palvelija. Ja päivät oli aikataulutettu niin, että ne alkoi kello 6 ylös sängystä, sitten pianoa soittamaan. Sen jälkeen katsottiin päivän tehtävät läpi. Aamupala oli kello 8 ylhäällä siellä luokkahuoneessa. Ja sen jälkeen he menivät alakertaan. Siellä oli koko talon, koko henkilöstölle ja kaikille asukkaille oli yhteinen hartaushetki. Ja kaikki sinne osallistuivat, siis palvelijoista, palvelustytöistä, hovimestariin, kaikki olivat paikalla. Ja vaikka se oli aika kurinalaista ja välillä ehkä tylsääkin, niin Alice kertoo kuitenkin, että hän lapsena jo arvosti näitä rukoushetkiä. Ja sitten kello 9.30 kello 12 opiskeltiin. Sitten lähdettiin puistoon kävelylle kotiopettajattaren kanssa. Kello 13 lapset saivat osallistua lounaalle isovanhempien kanssa, mutta siellä ei saanut puhua mitään. Piti käyttäytyä hyvin. Jos ei käyttäytynyt, niin sitä rangaistiin sitten heti. Ja kotiopettajatar oli siellä vahtimassa tietysti, että he lapset osasivat käyttäytyä, 6- ja 8-vuotiaat. Ja sen jälkeen oli sitten lepotauko, he saivat maata kovalla alustalla, kotiopettajatar luki jotain kehittävää kirjallisuutta. Ja sitten oli taas pieni kävelyretki puistossa ja sitten oli opiskelua kello 5 saakka. Sitten tulivat palvelijat, siistivät ja pukivat ja kampasivat tytöt oikein hienoksi. Ja tytöt saivat käsikädessä mennä sitten alakertaan saliin, jossa vanhemmat ihmiset istuivat kello 5 jälkeen juttelemassa. Ja tyttöjen piti vastata sitten näiden aikuisten tekemiin kysymyksiin. Sitten heidät haettiin takaisin yläkertaan. Siellä oli iltapala kello 18.30. Opiskelu jatkui kello 20 saakka ja sitten mentiin nukkumaan. Eli aika semmoinen armeijamainen aikataulu. Ja tähän ei mahtunut mitään omia toivomuksia lapsilta, ei mitään lasten leikkejä, ei mitään. Tämä oli kuria aikataulua ja tottelevaisuutta. Jos vähänkin kapinoi, niin siitä rangaistiin heti. Ja tämä oli tietysti viktoriaaniselle ajalle aika tyypillistä, että asiat oli tarkkaan määritelty, mitä sai ja mitä ei saanut tehdä. Ja tämän tyyppistä elämää Alice sai elää 20-vuotiaaksi asti. Ja sitten tytöille myös opetettiin kylläkin, että koska he ovat hyväosaisia, niin heillä on velvollisuus jakaa vauraudestaan huonompiosaisille. Ja tätä he tekivät myöskin jonkinlaista hyvän tekeväisyyttä myös niiden päivittäisten kävelyjen yhteydessä. Ja Alicen mielestä se oli kaunis se talo ja puutarha, ja sitä hän muistelee lämmöllä. Ja myöskin sitä, että he saivat sunnuntaisin ajella lapsille tehdyssä hevosvaunussa, jota veti pieni poni, ja sitä ohjasi tämmöiseen uniformuun puettu pieni palveluspoika. Se oli niin kuin se huvitus sitten heille. Sitten kaikki tämä elämä muuttui siinä vaiheessa, kun isoisä kuoli ja Alice oli 13-vuotias. Tämä talo myytiin ja sitten, tämä seuraava kuva, niin isoäidin kanssa lapset muuttivat Lontooseen. Ja tämä oli sitten niin kuin se ainoa huvitus siellä Lontoossa. Eli he saavat isoäidin kanssa matkustaa tällaisessa hevosvaunuissa, jonka nimi on Victoria, tämän hevosvaunun nimi. Siinä on kuljettaja ja palvelija sitten, ja sitten saa istua siellä ja tervehtiä ilmeisesti tuttavia puistossa tai muuta, mutta tämä oli Alicen mielestä varsin tylsää. Ja sitten elämä muuttui taas, kun isoäitikin kuoli. Isoäiti ei elänyt kovin pitkään isoisän jälkeen. Sitten lapset saivat holhojan, ja holhoja suunnitteli, että tytöt koulutetaan nyt Ranskassa. Rivieralta ostettiin heille talo
jossa asuivat sitten kotiopettajatar ja palvelijat. Ja se oli ranskan kielellä se opetus. Ja kesäisin tytöt saivat sitten asua Skotlannissa tädin luona. Siellä oli elämä vähän vapaampaa. He tapasivat monia ihmisiä ja saivat osallistua keskusteluihin, tutustua taiteeseen ja saivat lukea itse haluamiaan kirjoja. Se oli niin kuin uutta. Ja yksi ainoa ihminen oli Alicen elämässä, joka oli Miss Godby, joka oli kotiopettaja. Hän olisi voinut lopettaa työnsä, mutta koska hän oli voittanut tai saanut suuren perinnön, ja hän olisi pystynyt lopettamaan sen perinnön turvin työnsä, mutta hän halusi jatkaa kuitenkin Alicen omana kotiopettajattarena. Ja Alice kertoo, että hän oli lapsena ja etenkin murrosikäisenä todella huonotapainen, kiukutteleva ja itsekeskeinen. Ja sitten tämä asia muuttui eräänä sunnuntaipäivänä siellä Skotlannissa tädin luona 30. päivä kesäkuuta 1895. Alice oli juuri täyttänyt 15 vuotta. Hän istui siellä huoneessa ja mietti, että kyllä elämä on niin tylsää ja hän ei olisi halunnut ikinä edes syntyä tänne ja kukaan ei rakasta häntä ja kaikkia semmoisia ikäviä ajatuksia ja että maailma on jakautunut vain kristittyihin ja pakanoihin ja kristittyjen tehtävä on nyt saada pakanat käännytettyä kristinuskoon ja siellä hän murjotti ja sitten hänen huoneensa ovi avautui ja sieltä tuli vieras mies sisään. Sehän oli siis täysin niin kuin, oikeastaan, ei semmoista voinut oikeastaan tapahtua viktoriaanisella ajalla, että tytön huoneeseen tulee joku vieras ihminen, mutta niin vain tuli. Tämä mies oli pukeutunut laadukkaaseen länsimaiseen miesten pukuun, mutta hän oli turbaani päässä. Tämän näköinen mies tuli sinne. Ja Alice oli niin häkeltynyt ja että hän ei pystynyt sanomaan yhtään mitään. Hän ei saanut sanaakaan suustaan. Ja se oli semmoinen sunnuntaipäivä, että kaikki muut talon asukkaat olivat kirkossa, mutta jostain syystä Alice ei ollut. Ja nyt sitten hän tapasi tämän miehen. Ja tämä mies tuli Alicen viereen ja alkoi puhua. Hän oli erittäin ystävällinen. Hän sanoi, että Aliselle oli suunniteltu tärkeitä työtehtäviä tässä maailmassa, mutta hänen pitäisi nyt muuttaa käytöstään. Hän ei saisi enää olla niin epämiellyttävä pikkutyttö ja tulisi kehittää enemmän itsekuria. Ja jos Alice tässä onnistuu, niin se määrittelee, miten hän jatkossa soveltuu tekemään työtä juuri tämän miehen kautta koko maailman hyväksi. Hän puhui aika paljonkin Aliceille, kertoi myöskin tulevaisuuden tavoitteista ja hän sanoi, että jos Alice kykenee saavuttamaan täyden itsekurin, niin sitten häneen voidaan luottaa. Ja hän tulee matkustelemaan eri maissa ja tekee jatkuvasti mestarinsa työtä. Mutta sitten mies sanoi vielä, että tämä nyt riippuu kaikki sinusta itsestäsi, että miten sinä pystyt muuttamaan käytöstäsi ja se olisi hyvä tehdä välittömästi. Nämä sanat jäivät Alicen mieleen, koska tämä mies oli kuitenkin, hän oli hyväkäytöksinen ja hyvän tahtoinen ja empaattinen. Ja sitten tämä mies sanoi vielä, että hän tulee jatkossa olemaan aina Alicen yhteydessä vuosien varrella. Sitten mies nousi ylös ja käveli ovelle, avasi oven ja loi pitkän katseen vielä Aliceen. Ei sanonut enää mitään, mutta katsoi pitkään Aliceen ja sitten hän lähti ovesta ulos. Ja sitten Alice ajatteli, että oliko tämä totta vai unta vai onko me tulossa hulluksi vai mitä tämä oli. Ja sitten hän mietti, että ai niin, että hänelle luvattiin, että hän tulee tekemään suuria töitä ja että hänestä hän voisi tulla niin kuin joku Jeanne d'Arc. Ja sitten hän muisti, mutta se mies sanoi, että pitäisi muuttaa käytöstään. Mä hän päätti, että no sepäs tehdään heti. Ja hän muutti käytöstään, ihan oikeasti hän muutti käytöstään. Hänestä tuli lempeä ja hienotunteinen ja rauhallinen. Ja hänen lähiomaiset ja sukulaiset kaikki ajattelivat, että nyt Alice on tullut sairaaksi. Että miksei se käyttäydy enää niin kuin ennen. Mutta Alice muutti käytöstään todellakin. 15-vuotiaana, eikä hän koskaan kertonut perheelleen eikä läheisille, ei koskaan kertonut tästä tapaamisesta. Ja hän huomasi, että tämä mies oli noin 7 vuoden välein ohjaamassa häntä, kunnes hän täytti 35 vuotta, mutta tämä mies ei enää tullut niin kuin tässä ihmishahmossa enää hänelle. Ja Alice ei tiennyt tämän miehen nimeä myöskään, vasta myöhemmin hän sai sen selville.
Mutta hän piti tätä kohtaamista mestarin kanssa erityisen tärkeänä siksi, että hän ei ollut koskaan edes kuullutkaan mistään mestareista. Ja myöskin se, että mitä, kaikki mitä tämä mestari kertoi hänelle, niin se toteutui myöhemmin. No sitten Alice jatkoi opintojaan sisäoppilaitoksessa 18-vuotiaana. Hänen siskonsa meni Ranskaan opiskelemaan. Ja sitten tytöt saivat maaseudulta jonkun, heille vuokrattiin pieni talo, he saivat esiliinan sinne, mutta he saivat myös omaa rahaa. He pystyivät liikkumaan enemmän, ostivat polkupyörät itselleen. Ja Alice jatkoi tekemällä niin kuin näitä maallisia töitä innokkaasti, kaikkea mitä hänelle tuli eteen. Hän oli nuorten naisten kristillisessä yhdistyksessä ja osallistui johtokunnan kokouksiin, koska täti oli yhdistyksen johtaja. Ja sitten hän oli pyhäkoulun ohjaajana ja nämä tytöt sitten esiteltiin myöskin seurapiireihin ja he viettivät viktoriaanisen ajan nuorten naisten seurapiirielämää. Ja Alice osallistui moniin kutsuihin, missä oli samanikäisiä nuoria mukana ja hän pyrki yleensä pelastamaan ikätovereidensa sieluja kovalla innolla, kiihkeydellä ja monet pelastuivat hämmästyttävän nopeasti. Ja jälkikäteen huomasi sitten, että pelastui sen takia, että pääsivät hänestä nopeasti eroon. Mutta Aliselle kuitenkin Kristus oli elävänä totuutena koko ajan hänen matkassaan mukana. No sitten jos ajatellaan tämän viktoriaanisen ajan mittapuun mukaan, niin asiat oli vähän huonommin niillä tytöillä, koska he olivat kauniita ja hyvämaineisia ja koulutettuja, mutta heitä ei kosittu. No he eivät itse halunneet sitä tietenkään myöskään, mutta heillä olisi ollut hyvät mahdollisuudet. Ja ainakin Alice oli päättänyt, että hänestä tulee vanha piika, hän ei aio mennä naimisiin. Ja sitten kun tytöt olivat täysi-ikäisiä, Alice oli 23 ja hän siskonsa 21, niin he saivat sitten itse päättää elämästään. Ja Alice arvelee, että heidän holhoajat olivat kyllä sitten helpottuneita, että pääsivät sitten eroon. Heillä oli ollut kova huoli siitä, että kun eivät tytöt päässeet naimisiin. No nyt sitten tämä Alicen sisko suuntautui lääketieteeseen ja hän aloitti Edinburghin yliopistossa ja hänestä tuli kuuluisa lasten neurologi. Mutta Alice ei oikein tiennyt, että mitäs hänen nyt pitäisi sitten tehdä. Kun hänellä oli hyvä koulutus ja hän hallitsi ranskan kielen ja myös italiaa hän osasi ja hänellä oli paljon rahaa, hän olisi pystynyt elämään ihan huoletonta elämää niiden rahojen turvin. Mutta, ja hän oli siis kaunis ja osasi pukeutua tyylikkäästi, mutta hänellä ei ollut minkäänlaista hajuakaan oikeastaan, minkälainen oikea elämä oli hänellä. Hän oli aina ollut niin kuin turvattu ja turvallinen elämä, vähän niin kuin pumpulissa. Hän sitten kuitenkin lähti näillä eväillä, eli hän oli tavallaan viaton ja puhdas nuori ihminen, joka luotti siis täysin Raamattuun ja sen hän osasi melkein ulkoa. Ja hän lähti sitten tavallaan maailmaan pelastamaan kadonneita sieluja. Ja hän halusi seurata Jeesuksen jalanjälkiä ja tehdä työtä evankelistana brittiläisen armeijan palveluksessa. Ja hän sanoi, että hän oli niin varma silloin kaikesta, eli hän vain ajatteli, että mitä Jeesus olisi tässä tapauksessa tehnyt? Ja sitten hän tiesi vastauksen. Myöhemmin hän ei sitten enää ollutkaan niin varma asioista, mutta hän oli silloin niin varma, niin kuin nuori ihminen on. No sitten hän katsoi, että se evankelistan työkään ei ollut oikein hänelle sopiva. Hän rukoili sitten, että hän saisi jotain muuta työtä. Ja hänelle tarjottiin mahdollisuus tämmöiseen Miss Sandesin sotilaskotiin. Ja tässä on yksi kuva, joka löytyy netistä Miss Sandesin sotilaskodista. Eli Miss Sandes oli perustanut sotilaskoteja sekä Irlantiin että Intiaan. Ja ne, kaikki hänen työntekijänsä olivat samasta yhteiskuntaluokasta kuin Alice. Ja tämä sotilaskoti oli tarkoitettu sillä, että siellä oli niin kuin turvallista ja hyvä olla sotilaille vapaa-aikana ja he saivat siellä ruokaa ja siellä oli mahdollisuus esimerkiksi kirjoittaa kirjeitä ja myöskin mahdollisuus keskustella näiden työntekijöiden kanssa ja se oli niin kuin semmoinen turvallinen paikka näille nuorille sotilaille.
Ja niin siellä oli kahvitupia ja siellä tehtiin ruokaa iltaisin. Ja Alice sai sitten tehtäväksi vetää raamattua luokkaa sotilaille. Ja se ensimmäinen ilta alkoi oikein hyvin ja hän kertoi niin kuin asiansa ja sitten hän katsoi yhtäkkiä yleisöön ja siellä istuu niin kuin parisataa nuorta miestä. Ja Harris joutuu ihan paniikkiin, se juoksee pois, alkaa itkeä. Ja seuraavana iltana hän tulee sitten takaisin, rohkaisi mielensä ja hän sytyttää kaasulampun tuleen ensin ja se, hänen hiuksensa syttyvät palamaan. Sitten hän taas juoksee pois ja jonkin aikaa parantelee niitä vammojaan. Ja sitten taas kolmannen kerran hän tulee ja kaikki menee hyvin, mutta se yhtäkkiä hän ei muista, että mitä hänen pitäisi sanoa. Hän jähmettyy paikalleen ja on ihan tyhjää päässä ja sitten hän ryntää taas pois sieltä. Eli kolme kertaa epäonnistui. Sitten on omassa huoneessa ja miettii sitten siellä ja rukoilee, että mitä hänen pitäisi tehdä, opetella kaikki ulkoa vai miten hänen pitäisi toimia. Sitten yhtäkkiä sai sen oivalluksen, että eihän hän itse ole tärkeä, vaan tämä asia on tärkeä. Ja sen jälkeen kaikki sujui hyvin ja hänestä tuli hyvä luennoitsija ja hän jopa piti siitä luennoimisesta ja keskustelemisesta yleisön kanssa ja kaikki muuttui sen jälkeen. Ja sitten neiti Sanders antoi Aliselle jatkuvasti vain vastuullisempia tehtäviä ja Alice suoriutui niistä kaikista. Hän oli hyvä siinä työssään. Ja sitten neiti Sanders sai kirjeen Intiasta, että eräs hänen työntekijänsä oli sairastunut, joutuu palaamaan takaisin Englantiin. Ja sitten hän huokaili siinä, että kun hänellä ei ole ketään lähettää sinne tilalle, että voisi hän vaikka Alicen lähettää, vaikka olisi se parempi kuin ei yhtään mitään, mutta eihän hänellä ole rahaakaan siihen nyt. Ja sitten Alice sanoi, että jos Jumala niin tahtoo, että hän lähtee sinne, niin ne rahatkin järjestyy. Ja eikös parin päivän päästä tullut kirje, jossa luki, että tämä on Intiassa tehtävää työtä varten ja 500 punnan shekki. Se oli paljon rahaa siihen aikaan. Ja niin sitten Alice lähetettiin Intiaan sotilaskoteihin niitä johtamaan. Ja se matka sinne Intiaan tapahtui laivalla. Laivamatka kesti 3 viikkoa. Ja Alice meni sitten ensimmäisenä iltana sitten katsoi jonkun pöydän, minne hän voi mennä istumaan illalliselle. Siinä istui 2 naista ja 5 miestä siinä illallispöydässä. Ja miehet vaikuttivat oikein varakkailta ja hyvin koulutetuilta, mutta he puhuivat uhkapelaamisesta ja raveista. Ja miehet joivat alkoholia, pelasivat kortteja ja mikä pahinta, he eivät lukeneet ruokarukousta. Ja Alice oli niin järkyttynyt, hän meni sinne omaan hyttiinsä ja rukoili koko yön ja mietti, että mitä hänen pitää tehdä. Ja sitten seuraavana aamuna aamiaispöydässä hän nousi ylös seisomaan ja sanoi, että minä en juo, enkä tupakoi, en pelaa uhkapelejä, en tanssi, enkä käy teatterissa. Että lienee parasta, että minä siirryn toiseen pöytään istumaan. Ja sitten kaikki oli ihan hiljaisia siinä pöydässä. Ja sitten se varakkainen, se kovaäänisin mies nousi seisomaan, että kuule tyttö, kättä päälle nyt. Että jää tähän meidän kanssa, niin me käyttäydymme hyvin, minä lupaan sen. Ja niin he tekivät. Ja matka sujui oikein ihanasti ja heistä tuli hyviä ystäviä. Ja mukavaa, että kaikki ottivat Alicen toiveen huomioon sitten. Ja nämä miehet, monet heistä lähettivät jälkikäteenkin Aliselle vielä esimerkiksi ison shekin tai hengellistä kirjallisuutta sinne Intiaan. Ja sitten Alice sai vapaalipun Intian rautateille ja sille oli sitten myöhemmin käyttöä. Sitten he saapuivat Bombeihin ja matkan piti jatkua toisella laivalla, mutta sitten oli tullut muutos siihen. Nyt se jatkuikin junalla. Ja Alice oli aivan yksin siellä rautatieasemalla eikä tiennyt, mitä hänen pitää tehdä. Hän sitten sai yhteyden tähän nuorten naisten kristilliseen yhdistykseen. He neuvoivat häntä vähän eteenpäin. Sitten hän meni seisomaan sinne rautatieasemalle ja mietti, että minun ei olisi pitänyt ikinä lähteä tälle matkalle, että tämä on ihan kamalaa. Ja sieltä lähestyi yksi mies häntä sitten ja katsoi Aliceä ja tuli hänen lähelle. Ja tämä mies oli sellainen, joka oli järjestänyt siellä laivalla tämmöistä viihdytystä kaikille matkustajille.
Eli teatteriesityksiä ja kaikkea muuta tällaista laulua ja tanssia. Ja sitten tämä mies oli semmoinen kanssa, joka joi paljon viskisoodaa ja se edusti, niin kuin tämä mies edusti Aliselle itse paholaista siellä laivalla. Niin kuitenkin tämä mies tuli Alicen luokse ja sanoi, että minä tiedän, neiti, että te ette välitä minun seurasta, mutta minun on pakko nyt kertoa teille, että minulla on samanikäinen tytär kotona ja minä en missään nimessä haluaisi, että tytär on yksin täällä rautatieasemalla, että nyt haluat tai ette, niin minä pidän nyt teistä huolta ja aina kun juna pysähtyy, nyt sä voit laittaa sen seuraavan kuvan, juna kun pysähtyy tässä matkalla, tässä on mainos sellaisesta junasta, niin siellä oli kahvilat ja muut tämmöiset, mutta siellä ei ollut ruokaa, niin juna pysähtyi aina tietylle asemille. Ja siellä sitten matkustajat menivät ulos ruokailemaan sitten johonkin ravintolaan. Niin tämä mies sanoi, että hän hakee joka kerta, kun juna pysähtyy tätä ruokailua varten, niin hakee Alicen ja saattaa tämän. Ja tämä mies käyttäytyy niin kuin isä Aliceä kohtaan. Ja hän kertoi sitten Aliceille myöskin, että hänellä on oma elämä on mennyt vähän pieleen, kun hänen poikansa murhattiin ja vaimo joutui mielisairaalaan. Ja tytär oli karannut naimisissa olevan miehen kanssa ja hän on nyt aivan yksin ja hän ei mitään muuta haluaisi kuin ystävällisen sanan välillä. Ja Alicesta ja hänestä tuli oikeastaan ihan hyvät ystävät sitten. Ja viimeisenä sanoina, ennen kuin sitten he erosivat, niin mies sanoi, että Alice tulee eräänä päivänä huomaamaan, että hän on ihan tavallinen ihminen, ei mikään pyhimys. Ja siitä alkoi sitten se Alicen varsinainen työ sen jälkeen. Hänellä oli paljon työtä, todella paljon työtä ja hän ei ollenkaan ymmärtänyt oikeastaan maailman pahuudesta mitään. Vaikka siellä laivamatkalla, kun hän oli hankkinut kauniita uusia vaatteita, niin ne oli kaikki varastettu ja ne matka-arkut oli täynnä vain lumppuja. Mutta hän ei tiennyt kuitenkaan sitä, että mitä kaikkea kamalaa voi tapahtua nuorelle naiselle. Ja hän sanoi, että hänellä oli kyllä joku suojelus mukanaan oikeastaan koko ajan, että hän olisi tarvinnut enemmän suojelua ja apua kuin hän edes ymmärsikään. No, hänelle tuli siis vastuullisia tehtäviä. Hän sai 2 viikon ajan nyt sitten tämmöistä perehdytystä näihin tehtäviin. Ja sitten se perehdytys oli Meerut-nimisessä kaupungissa ja sen jälkeen hän siirtyi Quetta-nimiseen paikkaan, joka sijaitsee Intian ja Afganistanin välimaastossa yli 5000 metrin korkeudessa. Ja siellä sitten ensimmäisenä hänelle tultiin kertomaan, kun nyt hän oli niin kuin johtajatar, että täällä Quettassa on tällaisia sotilaita, ne on sellainen jengi, joka käy huvittelemassa siellä iltaisin, siellä kahvilassa, ne tilaa kaakkaota ja paistettuja kananmunia ja heittelee niitä pitkin seiniä ja käyttäytyy siis todella huonosti ja kukaan ei mahda niille mitään, että nyt olisi niin kuin Alicen parasta mennä sinne paikalle. No Alice meni sinne ja huomasi, että se ilkivalta vaan, sehän vaan lisääntyy, kun ne näki hänet. Ahaa, tuolla tulee uusi johtaja. Nyt ne alkoi oikein hirveästi siellä tehdä oikein. Ja sitten Alice ajattelee, että parempi etten sano mitään. Hän meni omaan huoneeseensa. Sitten hän mietti, mitä hän nyt tekee. Sitten hän pyysi, että kaikkien niiden nimet, jotka on siellä nyt tekemässä sitä ilkivaltaa, niin nimet tuodaan hänelle ja pyydetään ne pojat seuraavana aamuna sitten hänen toimistonsa. Ja Alice oli järjestänyt sitten heille kaikille, eli hän tuli itse mukana ja näille pojille piknikretken puistoon. Siellä oli eväitä ja kaikkea mukavaa peliä ja tekemistä ja hän halusi niin kuin tutustua näihin poikiin. Ja he viettivät oikein mukavan päivän siellä puistossa. Kertoivat toisille hauskoja tarinoita ja nauroivat. Ja Alice ei mitään maininnutkaan koko tästä ilkivallasta. Hän halusi vain tutustua nyt niihin poikiin. Ja seuraavana aamuna, sitten kun kaikki olivat jo menneet parakkeihinsa nukkumaan, ja aamulla sitten tultiin hakemaan taas johtajaa sitten paikalle. Ja sanoi, tulkaa katsomaan nyt tänne kahvilaan. Ja Alice sanoi, että voi mitä vielä. Siellä ne oli ne samat pojat. Ne oli siivoamassa ja maalaamassa ja laittamassa paikkoja kuntoon. Eikä koskaan tarvinnut tästä asiasta puhua enää mitään. Heistä tuli monista. He olivat ihan kunnon poikia. Olivat vain vähän ryhtyneet tämmöiseen ilkivaltaan. Mutta heistä tuli sitten myöhemmin monista Alicen ystäviäkin vielä.
Ja Alicella oli tosiaan paljon tehtäviä. Aamut hän aloitti raamatun lukemisella ja sitten hänellä saattoi olla noin 15 kokousta joka viikko. Ja liittyi hallintoon ja talouteen. Ja jokaisessa sotilaskodissa, siis niitä oli monta sotilaskotia, hän perusti vielä kaksi uuttakin sinne Himalajan alueelle. Mutta jokaisessa sotilaskodissa oli noin 600 sotilasta. Ja Alice vastasi hankinnoista ja valmisti myös ruokaa. Ja iltaisin hän kävi sairaaloissa ja istui kuolevien sotilaiden vieressä tai keskusteli tai piti kädestä kiinni. Ja hän oli kuitenkin aika nuori ja kokematon ja nämä tapahtumat oli aika ylivoimaisia hänelle ja hänen terveytensä alkoi sillä lailla reiställä, että hänellä oli jatkuvaa päänsärkyä. Ja se oli ihan selvästi migreeniä, että välillä hän joutui jopa olemaan ihan vuoden levossa jonkun päivän. Ja sinä aikana, kun hän oli siellä Intiassa, niin hän palasi 3 kertaa siis ihan vaan lomailemaan kotimaahansa. Oli vain 2 viikkoa aina ja sitten nopeasti tuli takaisin, että se oli, hän koki velvollisuudekseen niin kuin jäädä sinne ja tehdä sitä työtä. Ja moni mies myöskin oli kosinut Alicea, mutta Alice oli päättänyt jäädä vanhaksi piiaksi. Ja sitten tämäkin muuttui, sitten tämä ajatus, kun hän tapasi nuoren komean sotilaan, joka nimi oli Walter Evans. Ja sitten Walter Evansin se aika siellä, palvelusaika oli päättymässä ja he hyvästelivät jo toisensa ja Alicen terveys romahti ihan täysin. Hän oli sitten jatkuvaa päänsärkyä, hän oli itkuinen ja hänet jouduttiin saattamaan sitten ensin laivaan ja sitten takaisin kotimaahansa. Ja Alice meni sitten tätinsä luokse ja täti ymmärsi kyllä sitten, että mistä on kysymys ja täti sanoi, että nyt Walter Evans kutsutaan tänne, hän haluaa tutustua tähän nuoreen mieheen. Ja täti järjesti sitten niin, että Walter Evans sai opintopaikan sillä, että hän alkoi opiskella teologiaa, mutta USA:ssa. Ja tarkoitus oli, että Walter Evans saisi hyvän ammatin ja sitten nämä nuoret voisivat mennä siinä sitten naimisiin sen jälkeen. Ja sitten Alice jatkoi vielä työtä siellä Intiassa jonkin aikaa, mutta sitten hän palasi, sitten meni Lontoossa kuuluisan neurologin luokse ja tämän päänsärkynsä ja migreeninsä takia. Ja se neurologi sanoi, että nyt 5,5 vuotta lepolomaa, että menet Skotlantiin, saat kävellä nummilla ja tehdä käsitöitä ja mitään muuta et saa tehdä. Ja Alice totteli ja nämä päänsärkykohtaukset loppuivat. Ja siinä meillä oli yksi kuva Alicestä jo vähän nuorempana tämän jälkeen tämä. No niin, sitten alkoi semmoinen elävän vaihe, että Alice kertoo, että hän ei edes haluaisi ajatella sitä, eikä puhua siitä, eikä kertoa, mutta tämäkin on ollut tarpeen. Hän huomaa kyllä, että henkisen tien kulkijalla on tällaisia vaikeitakin elämänvaiheita ja ne huomaa vasta jälkikäteen, että niilläkin on ollut oma tarkoituksensa. Eli nyt sitten valmisteltiin niitä Alicen häitä. Ja Alice lähetti rahaa Walter Evansille usana, että tämä sai hienot vaatteet päällänsä ja pystyi matkustamaan Skotlantiin. He menivät naimisiin. Monet sukulaiset ja vanhat palvelijat sanoivat Aliceille, että jos Walter Evans ei kohtele sinua hyvin, niin tule ihmeessä takaisin. Mutta Alice ajatteli, että miksi? Että hänellähän alkaa uusi ihana elämä. Nyt he muuttavat yhdessä USA:han, sinne he muuttivatkin. Ja hänellä on ihana aviomies. Ja alussa tietysti varmaan molemmat yrittivät parhaansa. Ja he asuivat alussa täyshoitolassa. Ja täyshoitolaa hoiti tällainen mustaihoinen nainen, joka otti Alicen ihan huostaansa, että hän niin kuin hemmotteli Aliceä. Mutta sitten kun Alice alkoi odottaa lasta, niin pari muutti sitten pois täyshoitolasta ja tällaiseen pienen asuntoon. Ja sitten Alice olikin, kun lapsi oli syntynyt, Alice oli yksin kotona pienen lapsen kanssa ja tämä mies oli sitten omilla menoillaan. Ja Alice huomasi, että kun hän ei ole ikinä oppinut tekemään mitään kotitöitä, hän ei osannut tehdä mitään. Hän meni pyykkitupaan kerran viikossa ja onnistui pilaamaan lähes kaikki vaatteet, etenkin ne hienot, ihanat vauvavaatteet.
jotka hänellä oli. Ja sitten siinä samassa talossa asui eräs rouva, joka tuli sanomaan, että kuulkaa, minä olen nyt vanha palvelija Englannista ja minä huomaan, että te ette osaa näköjään yhtään mitään, että olisiko hyvä, jos mentäisiin yhdessä maanantaisin aina pyykkitupaan. Ja minä opetan nyt kaiken pyykinpesusta niin kauan, kunnes te kaiken osaatte. Ja niin he tekivät ja heistä tuli taas hyvät ystävät. Ja tämä rouva oli mukava siinäkin mielessä, että sitten kun Walter Evans, eli tämä Alicen puoliso, alkoi muuttua koko ajan vain huonompaan suuntaan. Hän oli ajoittain väkivaltainen ja ilkeä, niin Alice pystyi menemään tämän rouvan luokse sitten pakoon. Sitten Alice päätti vielä, että hän lähtee sitten, kun lapsi oli puolivuotias, että hän lähtee kotimaahansa. Ja siinä aikana niin Walter Evansin nämä opinnot valmistui sitten, niin hän ajatteli, että hän lähtee nyt kotiin ja hän lähtikin sinne. Mutta hän ei halunnut kertoa tietenkään mitään tästä elämästään USA:ssa, eivätkä sukulaiset kysyneet mitään, mutta hän huomasi kyllä, että sukulaiset huomasivat, että kaikki ei ole hyvin. No, sitten Alice palasi takaisin taas jollain pienellä likaisella laivalla. Hän sanoi, että se oli kamala se matka. Siellä oli 4 ihmistä samasta hytissä ja ruokailtiin pitkien pöytien ääressä ja miehet pitivät hattua päässä ruokailessa ja kukaan ei lausunut ruokarukousta. Ja hän oli aivan loppu, kun hän tuli perille ja sitten Bostonissa alkoi sataa ihan kaatamalla ja junan seuraava juna, joka lähti, niin siihen oli yli 30 minuuttia aikaa. Siinä hän istui pienen lapsen kanssa. Ja taas hänellä oli ollut mukanaan äidin pöytähopeat, jotka oli saanut mukaansa. No, ne oli varastettu siellä laivassa. No, sitten hän itkusena istui siellä sitten, mutta onneksi oli matkatoimiston työntekijä, joka oli nähnyt hänet ja ajatteli, että kyllä tämä rouva varmaan tarvitsee apua. Ja hän oli ystävällinen ja auttoi Aliceä niin, että he pääsivät sitten perille sille uudelle paikkakunnalle, missä Walter Evans oli nyt sitten seurakunnan pappina. Ja se oli semmoinen pieni paikkakunta, todella pieni, 1500 asukasta ja siellä oli 11 seurakuntaa. Se on kai tavallista USA:ssa, että siellä on paljon seurakuntia. Ja tässä meillä on seuraava kuva tämmöisestä kaupungista. Tämä on hirveän huono kuva, mutta siis siellä on tämmöiset valejulkisivut niissä kaupoissa, eikä siellä nyt paljon muuta ollut kuin saluuna ja posti ja mitä siellä nyt sitten oli kauppa. Ja ne oli lähinnä ne, ja yksi katu sitä kulki siinä keskellä ja 1500 asukasta. Ja täällä sitten Alice koki taas olevansa yksin, kyllähän ne, niin kuin, ja ihmisetkin olivat semmoisia, että ei ne osannut puhua mistään kulttuurista eikä muusta. Ne puhui lähinnä elintarvikkeista ja lapsista ja juoruilivat sitten toisista. Mutta sitten Alice ajatteli, että no mutta, hänhän voisi perustaa tänne raamattupiiriin, niin hän teki sen. Ja siitä tulikin niin suosittu siitä raamattupiiristä, että monet ihmiset muista seurakunnista tulivat myös sinne. Ja se oli sitten paljon suositumpi kuin Walter Evansin nämä sunnuntai Jumalan palvelukset ja siitä sitten Walter Evans raivostui ja hän alkoi tuhota Alicen omaisuutta. Ensin hän tuhosi kaikki valokuvat, siksi ei Alicesta ole mitään valokuvia lapsena. Kaikki valokuvat, sitten kaikki kirjat, sitten kaikki maalaukset ja sitten kun se oli kaikki tehty, niin sitten hän alkoi pahoinpidellä vaimoaan. Ja sitten Alice oli viimeisillään raskaana vielä, odotti toista lastaan. Walter Evans oli taas omilla teillään. Ja se vanhempi lapsi osasi jo kävellä, se oli pudonnut likakaivoon, joku oli pelastanut lapsen sieltä. Ja siellä Alice makasi sitten juuri sen toisen lapsen synnytyksen jälkeen, makasi siellä, hän oli runsasta verenvuotoa. Ja niin kuin vaikutti, että nyt ei enää kukaan auta häntä, niin eikö sieltä ovesta tullut melkein raamit kaulassa saluunanomistajan vaimo ja sanoi, että nyt tämä riittää. Ja sitten hän oli mennyt puhelimeen ja soittanut niin kauan, että oli saanut sen paikan lääkärin, jonkun lääkärin sieltä, tulemaan kotikäynnille. Ja sitten hän oli napannut sen pienemmän, joka oli punonut likakaivoa, napannut sen ja sanoi, että minä otan nyt tämän ja nyt teidän pitää alkaa niin kuin toipua tässä, että te saatte kyllä apua ja niin sitä tulikin, sitä apua alkoi tulla vaikka kuinka paljon. Saluunanomistaja rouva tietysti tunsi kaikkia, oli kertonut, että tämä meidän
ihana raamattupiirin vetäjä, me tarvitsee nyt apua. Ja hän sai vaikka kuinka paljon kaikkia leivonnaisia ja hedelmiä ja siivousapua ja lastenhoitoapua ja kaikenlaista ystävällisyyttä. Kaikki tulivat siinä häntä auttamaan. Ja koska nyt oli huomattu, että tämä Walter Evans ehkä ei ollut mikään ihan unelma-aviomies, niin Walter Evansia kutsuttiin usein kylään jonnekin aina, ihan sen takia, että se olisi poissa niin kuin siinä jaloista, että se olisi siinä häiritsemässä. Ja sitten Alice sanoi, että tämäkin, että tämä tapahtuma, että hän oli niin epätoivoinen, mutta sitten kuitenkin sai apua, niin se auttoi häntä siirtymään eteenpäin ihmisyyden tiellä. Mutta ne ongelmat Walter Evansin kanssa, ne eivät kyllä loppuneet. Ja ne vähitellään, kun ne ihmiset huomata siellä, että minkälainen tämä tyyppi tämä Walter Evans on. Ja häntä tarkkailtiin, tämä Walter Evansia. Mutta kun sehän oli muuten siis sellainen, hänellä ei ollut semmoisia paheita kuitenkaan. Hän ei tupakoinut, ei juopotellut, ei kiroillut, ei pelannut uhkapelejä eikä muuta. Mutta siis hänen kanssa oli vaikea elää. Ja Alice alkoi vähitellen pelätä vähän henkensä puolesta, koska häntä pahoinpideltiin niin usein. Ja sitten piispa kuuli tästä asiasta. Piispa tuli sitten sinne ja keskusteli Alicen kanssa ja sanoi, että olisiko parempi, että siirrän teidät isompaan seurakuntaan. Ja niin sitten tehtiin. Ja Alice alkoi viihtyä siellä paremmin. Ja sitten hän odotti jo kolmatta lastaan, niin Walter Evans oli taas pahoinpidellä häntä ja heitti hänet rappusia alas. Ja sitten tämä piispa sai siitä kuulla, niin Alice ja hänen lapsensa kutsuttiin sitten taas piknikille jonnekin. Ja siinä aikana Walter Evans vietiin sitten pois kotoa ja San Franciscoon, jossa hänelle tehtiin sitten työkykyarvio ja mielentilatutkimus. Ja siinä meni puoli vuotta suurin piirtein, kun hän oli poissa kotoa ja Alice oli sitten muuten tietysti hyvin kaikki, mutta rahaa ei tullut mistään. Ja sitten vanhin lapsi vielä sairastui ja Alice joutui viemään kaksi pienempää lasta muiden hoidettavaksi ja vei vanhinta lasta sairaalaa ja laskut vaan alkoi kasaantua ja mistään ei tullut rahaa. Ja velkaa oli kauppialla vaikka kuinka paljon enemmän kuin Alice luulikaan, koska kun Walter Evans oli käynyt aina välillä kuulemma maksamassa niitä velkoja, niin hän olikin ostanut itselleen gramofonin. Ja velkaa oli vaikka kuinka paljon, mutta tämä kauppias oli hyvä ihminen ja hän näki myöskin, että Alice kyllä hoitaa asiansa. Ja Alice sai edelleen velkaa sitten sieltä, sai ostaa ruokaa velaksi. No sitten se puoli vuotta oli kulunut ja se mielentilatutkimus ja työkykyarvio oli tehty. Ja Walter Evans arvioitiin työkykyiseksi. Ja Alice sanoi siinä kirjassa, että he was not mad, he was bad. Eli hän ei ollut hullu, hän oli paha. No niin, eli Walter Evans sai siis luvan tehdä töitä, mutta ensin sovittiin, että puoli vuotta hän voi olla kotona nyt. Ja piispa sitten hän kävi kyselemässä välillä, että mitenkäs asiat nyt on. Ja sitten he päättivät, että heidän pitää muuttaa halvempaan asuntoon nyt. Niin ne tekivät. Alice hankki kanoja ja niiden kananmunien avulla hän pystyi maksamaan osan velasta ja myöskin ruokkimaan perhettään. Ja sitten hän kävi lasten kanssa aina metsässä keräämässä risuja ja polttopuita, että sai talon pidettyä lämpimänä. Ilmeisesti se Walter Evans ei sitten tehnyt siellä kotona yhtään mitään, mutta kuitenkin niin piispa kävi sitten kysymässä puolen vuoden kuluttua, että miten nyt on mennyt. Ja koska Walter Evans nyt tiesi, että tämä hänen työuransa on loppu, jos hän nyt vielä pahoinpitelee vaimoa, niin hän ei ollut kajonnut sormellakaan enää vaimoinsa. Ja Alice kertoi, että nyt on mennyt ihan hyvin. Ja sitten Walter siirrettiin töihin ihan toiseen kaupunkiin. Ja sen jälkeen Alice ei koskaan enää nähnytkään häntä, mutta rahat oli kyllä niin vähissä. Ja sitten Alice alkoi miettiä, että mitä hän tekee ja piispa sanoi, että hän voi kirjoittaa Alicen perheelle sitten, että, koska he olivat varakkaita. Ja Alice sanoi, että ei missään nimessä, että niin makaa kuin petaa, että kyllä hän jostain saa apua. Ja Alice rukoili ja mietti ja yritti saada työpaikkaa. Eihän hän osannut oikein mitään. Hän osasi hyvin ranskaa ja italiaa, mutta ei hän osannut opettaa. Ei hän osannut konekirjoittaa. Hän osasi kyllä tehdä pitsiä ja tämmöistä käsitöitä.
Ja mitään vapaita työpaikkoja ei ollut tarjolla. Siellä oli yksi ainoa tehdas lähistöllä ja se oli sardiinin purkitustehdas. Niin sitten Alice ajatteli, että selvä, että hän menee sinne nyt kysymään töitä. Ja siellä tehtiin töitä urakkapalkalla. Hän sai sen työpaikan siellä jonkun liukuhihnan ääressä sardiinia purkittamassa. Hän sopi sitten naapurirouvan kanssa, että puolet siitä palkasta, minkä hän saa, niin saa se naapurirouva, joka hoitaa hänen lapsiaan sen aikaa. Ja niin sitten Alice aloitti työt siellä sardiinin purkitustehtaassa ja voitte arvata, että ne ihmiset siellä supisivat kestään. Mitähän toi nyt on tehnyt? Noin hieno rouva joutuu tulemaan tänne töihin ja siellä supistiin. Ja Alice oli välillä ihan raivona, kun hän kuunteli, mitä ne siellä juttelivat. Ja sitten tuli se työnjohtaja Alicen luokse ja sanoi, että älä välitä, me kutsumme sinua mutaan uponneeksi jalokiveksi. Ja sitten Alice vähitellen kyllä alkoi oppia siellä. Hän oli kuitenkin näppärä ja älykäs ja hyvä käsistään, niin hän oppi niitä työtapoja ja kehitti joskus jopa parempiakin työtapoja. Hän alkoi saada parempaa palkkaa myöskin. Mutta se, mitä siellä tapahtui sinä aikana, oli, että hän sai ensimmäisen kerran kontaktin Teosofiaan, koska siellä lähellä asui kaksi englantilaista rouvaa. Ja Alice kuuli, että niillä on jotain kokouksia siellä niillä rouvilla, mutta hän ei tiennyt mitään, mutta hän sai sitten jonkun ystävänsä kautta niin kuin kutsun tämmöiseen kokoukseen. Siellä pidettiin jotain luentoa. Ja se luento nyt ei ollut Alicen mielestä niin ihmeellinen, mutta että hän sai tutustua niihin kahteen rouvaan, jolla oli valtavan iso teosofinen kirjasto kotonaan. Ja Alice sai lainata niitä kirjoja. Ja sehän oli aivan mahtavaa. Alice oli niin innoissaan. Hän alkoi opiskella sen jälkeen, kun hän oli käynyt töissä, kulkenut sen pitkän matkan kotiin, hoitanut lapsensa illalla nukkumaan, niin hän alkoi lukea. Hän sanoi, että se onnistui hyvin, koska hän on tottunut kurinalaisuuteen ja kovaan työntekoon ja hänellä on vähäinen unen tarve. Ja sitten hän luki Blavatskin Salaista oppia. Ja meillä on siitä Blavatskista on kuva ja siitä hänen kirjastaan myöskin. Ja hän sanoi, että se oli hänen elämänsä parasta aikaa, kun hän sai lukea sitä teosta. Ja sitten näiden rouvien kautta niin hän sai tutustua kahteen erittäin iäkkääseen naiseen, jotka myös asuvat siellä lähistöllä, mikä on kumma sattuma taas. Niin nämä kaksi rouvaa olivat olleet Blavatskin opissa ja he alkoivat nyt opettaa Aliselle kaikkea, mitä itse olivat oppineet. Ja sitten Alice jossain vaiheessa hän liittyi teosofisen luossiin ja hän alkoi itse opettaa ryhmiä. Hän sanoi, että eniten oppi hän kyllä itse, kun hän opetti muita. Näin siinä usein käy. Mutta yksi asia, mitä Alice ei pystynyt niin kuin tavallaan ymmärtämään, oli se, että kun puhuttiin uudelleen syntymästä ja karmanlaista, hän ei halunnut sitä ymmärtää, mutta hänen siis henkinen horisonttinsa laajeni vähitellen ja hän ei enää kokenut olemansa yksin, mitä hän oli kokenut esimerkiksi lapsuudessa ja myöhemminkin. Hän koki olevansa yksi osa isoa veljeskuntaa, joka toteutti suurta suunnitelmaa. Ja siinä aikana sitten piispa oli järjestänyt Walter Evansin palkasta sitten, kuitenkin hän sai järjestettyä siitä aina jonkun summan, se oli $100, se oli siihen aikaan paljon, niin Alice pystyi sitten lopettamaan sen työn sardiinitehtaassa. Sitten hän sanoi myöskin siinä oma elämän kerrassaan, että sen jälkeen hän ei ole pystynyt katsomaan sardiinia silmiin. Mutta hän suoriutui kuitenkin niistäkin tehtävistä. Ja sitten Aliselle ehdotettiin, että jos hän haluaisi muuttaa Hollywoodiin, koska teosofisen seuran päämaja sijaitsi siellä. Ja Alice päätti muuttaa lastensa kanssa Crotonaan. Ja meillä on tässä kuvia, koska teosofinen seura sijaitsi Crotonassa. Ja elämä oli siis paljon helpompaa. Alice sai uusia ystäviä. Ja hän koki, että tämä Crotona ja tämä alue oli kuin paratiisi maan päällä. Sitten hän osallistui paljon kokouksiin ja koulutuksiin ja oppi paljon.
Ja sitten hänet otettiin jäseneksi teosofisen seuran esoteriseen jaostoon. Ja kun hän ensimmäistä kertaa meni sinne jaoston kokoukseen, niin hän katsoi, kun siellä seinällä oli niitä kuvia mestareista. Ja sitten hän näki sen kuvan, sen miehen kuva, joka oli tullut hänelle puhumaan, kun hän oli 15-vuotias. Ja sitten hän oli aivan innoissaan, meni muitteluksi, että kuka tämä on, että voitteko kertoa? Ja kaikki sanoi, että se on mestari Kutuumi. Se sanoi, että niin, että minä tunnen hänet, minä olen hänen oppilaansa. Ja sitten ne muut oli ihan hiljaa ja katsoi niin kuin nenän vartaan pitkin, että sitten joku mies sanoi, että ymmärränkö minä nyt oikein, että sinä väität olevasi Kutuumin oppilas. Ja sitten häntä niin kuin vähän halveksutti. Hän ajatteli, että olisi pitänyt pitää suunsa kiinni, mutta kun ei hän ymmärtänyt, että nekin ihmiset ovat samalla lailla kateellisia siellä seurassa sitten. No, sitten. Niin, sitten Alice tapasi sitten täällä aikana. Hän tapasi myöskin Foster Baileyn, joka oli mukana siinä toiminnassa. Ja Foster Bailey, he menivät sitten, he menivät kihloihin, joo. Ja sitten myöhemmin myönnettiin myöskin se avioero sitten, jota Alice oli jo hakenut. Mutta sekin oli sitten semmoista aikaa, että Alice huomasi, että hän ja Foster Bailey, he joutuvat jotenkin raskaaseen ja vaikeaan asemaan teosofisessa seurassa. Ja Alicen mielestä se seura oli kyllä perustettu yhdistyneen veljeskunnan nimeä, mutta se alkoi rappeutua ryhmäksi, joka ylläpiti looseja ja halusi lisää jäseniä, mutta ei jakanut tietoa julkisesti ikuisesta viisaudesta. Ja erässä kokouksessa sihteeri sanoi, että kukaan ei voi olla viisaudenmestarin oppilas, ellei Mrs. Besant ole tätä itse vahvistanut. Ja Alice tiesi, että hän on Kutuumin oppilas. Ja hän on tavannut myöhemminkin muita mestareiden oppilaita, jotka eivät ole olleet edes yhteydessä teosofiseen seuraan. Ja tässä oli semmoinen, tämä palautti Alicen maan pinnalle ja poisti vähän hohtoa siitä teosofisesta seurasta. Ja hän oli kuvitellut, että hän sai yhteyden henkisen valon keskukseen, niin hän kokikin tulleensa jonkun lahkon jäseneksi. Ja sitten Annie Besantille mentiin puhumaan sitä, Foster Bailey kävi puhumassa, ja Annie Besant pyysi Intiasta B.P. Vadiaa mukaan nyt sitten näihin selvittämään tilannetta. Tässä on niin kuin Alice, joo, tässä oli Alice ja Foster yhdessä, ja seuraavassa kuvassa on sitten myöskin tämä intialainen Vadia. Ja sitten oli paljon kokouksia ja keskusteluja ja piti ottaa puolesta ja vastaan kantaa. Ja Alice ei halunnut ottaa ketään vastaan eikä kenenkään puolesta, koska hänellä oli ystäviä niin kuin oikeastaan joka puolella. Hän ei halunnut niin kuin ilmaista tämmöistä, että hän olisi jotain asiaa vastaan. Siitä seurasi aika paljon riitoja ja jotkut erosivat koko seurasta ja mitään sopua ei saatu aikaiseksi. Ja kun he tekivät töitä sitten yhdessä Alice ja Foster siellä teosofisessa seurassa, niin heidän rahansa alkoi olla vähissä ja Foster laittoi koko omaisuutensa sitten siihen, että hän auttoi Aliceä, mutta he eivät asuneet vielä yhdessä. Ja sitten Alice oli eräänä päivänä marraskuussa 1919. Hän oli vienyt lapset kouluun ja lähtenyt vähän kävelemään sinne johonkin siihen ylemmäs vuorille niin kuin, ja istuutui alas ja mietti. Sitten yhtäkkiä hän kuuli, niin kuin olisi kuulunut musiikkia, tämmöinen kaunis ääni sointu ylhäältä, mutta se kaikui kaiken läpi se. Ja sitten kuului ihmisen ääni, joka sanoi, on muutamia kirjoja, jotka tulisi kirjoittaa yleisölle. Haluatko aloittaa työn? Ja Alice vastasi heti, no en todellakaan. En minä ole mikään hiton medio, enkä halua tulla vedetyksi mihinkään tällaisen hommaan. Ja sitten ääni sanoi, että viisaat ihmiset eivät vedä näin nopeita ja tuomitsevia johtopäätöksiä. Ja ääni sanoi, että
Alicella on harvinainen korkeamman telepatian lahja ja häneltä pyydetään, se mitä häneltä pyydetään sisältää vain korkeampaa tietoa, se ei ole mitään humpuukia. Ja Alice sanoi, että häneltä ei kiinnosta mikään tämän tapainen työ. Ja sitten tämä ääni sanoi, että hyvä on, minä tulen 3 viikon kuluttua uudelleen kysymään sinulta asiasta. Ja Alice nousi ylös ja lähti kotiin ja hän halusi vain unohtaa koko tämän jutun. Hän ei halunnut olla minkään tämmöisen kummallisen asian kanssa tekemisessä. Ja hän oli unohtanut kokonaan, että tämä ääni oli sanonut, että hän tulee tasan 3 viikon kuluttua, koska tasan 3 viikon kuluttua hän istui yksin olohuoneessa. Ja taas tämä ääni tuli puhumaan hänelle. Ja sitten ääni sanoi, että voisitko edes harkita, että voisit edes kokeilla. No sitten Alice sanoi, että hyvä on, minä voin kokeilla. Ja sitten tämän äänen, eli se oli tämä tiibettiläinen miesääni, ja he kirjoittivat yhdessä ensimmäisen luvun kirjaan Initiation, Human and Solar, joka on suomeksi käännetty nimellä Vihkimykset. Mutta sitten Alice alkoi pelottaa kuitenkin tämä koko juttu. Ja hän kieltäytyi, että hän ei jatka enää. Hän sanoi, että hän on vastuussa 3 pienen tytön elämästä. Ja jos hänelle jotain tapahtuu, niin kuka huolehtii lapsista? Ja tiibettiläinen sanoi, että no hän ymmärtää kyllä tämän. Mutta hän sanoi, että ole yhteydessä mestariisi ja keskustele hänen kanssaan. Ja Alice oli yhteydessä mestariin. Ja kun Tuumi sanoi, että Alicen fyysinen ja psyykkinen terveys ei tule kärsimään, mutta Alicella on nyt mahdollisuus tehdä arvokasta työtä. Ja mestari Kutumi oli itse ehdottanut tiibettiläiselle, että hän ottaa yhteyttä Aliceen. No hyvä on. Sitten Alice sanoi, että hyvä on, minä voin aloittaa työn sitten. Ja sitten ensimmäinen kirja oli valmiina. Hän näytti sitä Vaadialle. Ja Vaadia oli erittäin vakuuttunut ja vaikuttunut tästä tekstistä ja hän sanoi, että hän julkaisee mielellään samasta lähteestä tulevaa materiaalia. Ja ensimmäiset 5 lukua kirjasta ilmestyivät The Theosophist-lehdessä, mutta sitten taas sen teosofien kateus ja tämmöinen vanhanaikainen asenne estivät jatkon ilmestymisen. Mutta Alice ja tiibettiläinen jatkoivat yhteistyötään ja tämän tiibettiläisen englannin kielen taito myös kehittyi. Ja heidän yhteydenpitoinsa tuli koko ajan helpommaksi. Ja aluksi Alice kirjoitti sen, mitä hän kuuli, että tämä toinen sanelee hänelle. Mutta myöhemmin hän pystyi kokonaisia isoja ajatuspaketteja niin saamaan tiibettiläiseltä ja sitten kirjoittamaan ne niin kuin ylös paperille. Ja sitten se sujui vielä paljon nopeammin. Ja Alice kertoo, että hän keskusteli melkein jokaisesta lauseesta tiibettiläisen kanssa ja ehdotti jotain parannuksia tai että asia voitaisiin sanoa toisella tavalla. Ja jos tiibettiläinen sen hyväksyi, niin silloin se muutettiin, mutta mitään hän ei ole niin kuin omia sanojaan sinne kirjoittanut ilman, että tiibettiläinen olisi sen hyväksynyt. Ja se syy on se, että nämä kirjat ovat tiibettiläisen, eivät Alice Baileyn, kuten hän itse sanoi. No sitten ne ristiriidat siellä teosofisen ja esoterisen jaoston välillä jatkuivat ja syvenivät. Meillä on yksi kuva Alicesta tässä, pitäisi olla jo. Siinähän on vähän surumielinen. Ja sitten tapahtui niin, että Foster, Bailey ja Alice menettivät asemansa siellä teosofisessa seurassa ja heidät yritettiin häätää kodistaan. Ja Annie Besant oli estänyt sen, että heitä ei häädetty. Se oli vaikeaa aika, heillä ei ollut rahaa. Taas laskut alkoivat erääntyä ja ei ollut mitään toimeentuloa. Alice rukoili. Sitten hän löysi, kun hän rukoili Jumalalta apua, kun heillä oli rahat loppu ihan kokonaan, niin ulkoterassilta löytyi kirjekuori, missä oli sitten juuri se tarvittava summa rahaa. Näistä kaikista Alice on ajatellut, että mestari Kutumi on tämän järjestänyt. Hän ei koskaan kysynyt asioista, siis mestarilta kuitenkaan. Ja sitten Foster Baileylle tarjottiin New Yorkista työtä teosofisesta ryhmästä ja heille tarjottiin myös mahdollisuus ostaa talo Hudsonjoen varrelta. Ja Foster Bailey otti sen työtarjouksen vastaan ja Alice ja lapset muuttivat myöhemmin perässä vuoden 1920 lopussa ja silloin he menivät vasta naimisiin. Ja Alicen tämä julkinen työ
lisääntyi, hän joutui tahtomattaan myöskin sellaiseen, vaikka hän olisi halunnut enemmän pitää koko perheen ja lapset etusijalla. Ja niin hän kyllä pyrki tekemäänkin. Ja vasta 1930, kun lapset olivat jo teinejä, niin tämä hänen julkinen työ tuli hänen tärkeimmäksi tehtäväkseen. No, Foster oli New Yorkin teosofisen ryhmän sihteeri. Ja ryhmä ei kuulunut siihen teosofisen seuran alaisuuteen. Ja Vaidia taas tuli Intiasta ja hän olisi halunnut ottaa tämän seuran hallintaansa, mutta Foster ei suostunut siihen. Ja sitten Vaidia aloitti oman lehden kustantamisen Intiassa. Ja Alice sanoi, että se on hänen arvionsa mukaan yksi parhaista teosofisista julkaisuista maailmassa. Tämä Vaidian kustantama lehti. Ja sitten Alice alkoi opettaa salaista oppia ja hän siitä tuli erittäin suosittu ja sen koulun nimeksi tuli Arcane School Blavatskin mukaan. Ja he eivät koskaan ottaneet niinku rahaa, eivät mistään näistä opetuksista, ei mistään työstä, mitä he tekivät. Alice luennoi, kirjoitti kirjeitä ja keskusteli ihmisten kanssa. Mistään he eivät ottaneet rahaa kuitenkaan, ja välillä oli aika tiukkaakin. Mutta Alice ystävystyi erään rouvan kanssa, joka osoittautuikin oikein varakkaaksi rouvaksi, ja heistä tuli hyviä ystäviä. Ja tämä rouva huomasi, että tällä perheellä oli välillä rahat vähissä, niin hän kustansi kaikki vaatteet Aliselle ja niille tytöille niin kauan kuin hän eli 1940 saakka. Ja senkin jälkeen hän oli Alicen yhteydessä vielä lähinnä niin kuin telepaattisesti kuolemansa jälkeen. Ja tämä rouva kustansi myös Alicen koko perheenmatkan Sveitsiin, Ascona, Lago Maggiore. Ja tuossa on varmaan, tässä me luullaan, epäillään, että tämä voisi olla sieltä. Ja siellä on Annie Besant on yhdessä kuvassa, Foster Bailey on tuolla. Mutta tämä saattaisi olla sieltä Lago Maggioresta ryhmäkuva. Ja Alice jatkoi työtään tiibettiläisen kanssa ihmiskunnan hyväksi kuolemansa saakka. Ja tässä sitten hänen terveytensä alkoi heikentyä. Saanko seuraavan kuvan vielä? Tässä Alice on jo vähän silmäpussit näkyy. Hän on vähän iäkkäämpi jo siinä. Ja Alice koki ainoastaan siihen, hän koki pettymystä ja turhautuneisuutta, kun hänellä ei ollut mahdollisuuksia vastata kaikkiin pyyntöihin. Ihan puutteellisten resurssien takia. Työtä oli paljon, mutta taloudelliset rajat tuli vastaan. Ja vaikka hän uhrasi kaikki voimansa ja terveytensä, niin se ei riittänyt. Ja sitten hänen oma elämäkertansa päättyy keskeneräisenä 1947. Ja kun hän sitten on saanut työnsä tiibetiläisen kanssa valmiiksi, niin hän kuolee 30 päivää viimeisen kirjan valmistuttua joulukuussa 1949. Ja ihan viimeisinä elinpäivinäänkin Alice ottaa vielä vastaan sairaalassa vierailijoita ja keskustelee työntekijöiden kanssa ja kirjoittaa kirjeitä. Ja Foster Bailey on siis tämän loppuosan kirjoittanut. Hän sanoi, että kuoleman hetkellä Alicen oma mestari Kutumi tuli hakemaan häntä, kuten hän oli jo kauan aikaa sitten luvannut Aliselle. Ja Alice sanoi, että hän oli kirjoittanut tämän oma elämän kerran, koska hän haluaa muistaa kaikkia niitä lukemattomia hyviä ihmisiä, jotka ovat pyyteettömästi auttaneet häntä hänen elämänsä varrella. Ja hän haluaa kertoa ihmiskunnalle viisauden mestareista ja Jumalan rakkaudesta meitä kohtaan. Ja Alice sanoi, että hän on oppinut ja joutunut muuttamaan käsitystään ihmisistä ja elämästä vaiherikkaan elämänsä aikana. Kiitos.